Jaakko Anton Helminen, syntynyt 3. marraskuuta 1982. Suorittanut peruskoulun keskiarvolla 7,7. Peruskoulun jälkeen käynyt lukion, josta valmistunut ajallaan. Välivuoden jälkeen ammattikorkeakouluun, jonka hän keskeytti 2 lukukauden jälkeen. Tämän jälkeen siirtyi yliopistoon, jota viivytellyt jo 6. vuotta. Ole hyvä, Johannes. Kiitos, Juhani. Syy valmistumisen viivästymiselle on projektikohtaiset ja palkattomat yhteistyöprojektit sekä tahallisesti myös viivytellyt joidenkin opintoaineiden suorittamista. Valmistumispäivää ei tiedossa. Ole hyvä, Susanna. Kiitoksia, Johannes. Tällä hetkellä... Anteeksi, Kiitos. Tulot nykyään toimeentulotuki ja sekä asumistuki. Opintolaina lähentelee 18 000 euroa, mutta viivytellyt tahallaan takaisin maksamista opiskelullaan. Opintolainan korot kuitattu vuosittain korkoavustuksella. Selkeästi viitteitä hyvinvointivaltion hyväksikäyttämisestä. Sossurotta. Hetkinen. Voitko sinä, Ville, jatkaa tästä? Tietysti. Näin se tiimi toimii. Vaikka opintolaina on maksamatta takaisin, niin silti Jaakko on käynyt viime kesänä Slovakiassa, johon hän on saanut tukea säätiöltä. Jaakko on selkeästi vältellyt työelämään siirtymistä projekteillaan ja koulullaan sekä käyttänyt hyväksi kaikki opiskelijan saamat edut ja tuet. Jep, jep. Ole hyvä, Sebastian. Kiitos, Ville. Opiskelijan etujen lisäksi hän on käyttänyt usein hyödyksi julkisia palveluita, jotka saanut hyvitettyä toimeentulotuella. Viime kuussa vanhemmat tukeneet rahallisesti 20 eurolla. Todella häpeällistä luettavaa.
Kuinka joku ihminen voi elää näin? Ja vielä meidän verorahoilla. Kiitos vielä teille kaikille. Tämä oli todella raskasta faktaa. Me emme voi enää elää näin. Joten me olemme päättäneet antaa sinulle, Jaakko, pienen opetuksen. Tiedätte varmasti, millaisen opetuksen. Sebastian. Sebu. Oletko aivan varma, että et tiedä? Joo. Sebastian yritti hieman jekuttaa. Koalitiomme yhteinen tilannekuva on seuraava. Jaakko Anton Helminen on syyllinen vakavasti Suomen kestävyysvajeeseen. Jotta saisimme Suomen kilpailukyvyn takaisin, ehdotan, että Jaakko Anton Helminen osallistuu meidän yhteisiin talkoisiin. Talkoissa sopeutamme häntä iteroimalla hänen luottamustaan, jonka ansiosta saavutamme konsensuksen. Pannaan Suomi kuntoon! Mitä? Notnuk imous! Notnuk imous! Musiikkia. Kaikki työ on arvokasta. Ei saastana. Pyörät pyörimään, me Suomen suuta käännetään, kaupungin Suomen.
jumpataan Suomi kuntoon. Antakaa mun puhua. Hyvä on. Antakaa miehen puhua. Miksi tämä kaikki? Minkä takia olette päättäneet tehdä tämä minulle? Te pidätte minua hylkiönä, joka vain käyttää hyvinvointivaltiota hyväkseen. Mutta ei se niin ole, koska minullakin on unelma. En minä ole rasite, vaikka sorrun tukiin ja opintolainaan. Minun on pakko, koska niiden avulla pystyn opiskelemaan. Silti joudun joka päivä miettimään, että riittävätkö rahani elämiseen. Oletteko te koskaan joutuneet ajattelemaan näin? Oletteko? Totta kai minä haluan kantaa korteni kekoon tässä yhteiskunnassa, mutta minulla on unelma, joka vaatii aikaa ja kärsivällisyyttä. Sitä ei voi rahassa mitata, vaikka te kuinka niin haluaisitte. Sen takia te halveksutte minua. Haluaisitte, että menisin vaan suosiolla tekemään orjatyöitä. Pienellä palkalla, ilman kunnianhimoa ja ilman pyrkimystä parempaa. Miksi? Siksi, että se näyttää papereissa paremmalta. Minun mielestäni se on täysin väärä ajattelutapa. Hyvinvointiyhteiskunnan pitäisi antaa mahdollisuus myös meille vähäosaisille. Meillä ei ole ollut mahdollisuutta valita, niin kuin teillä on ollut. Nyt te vaaditte, että me ryhtyisimme yhteisiin talkoisiin, joihin te jätätte osallistumatta, koska te ette halua luopua mistään. Ettekä halua, että myös me pääsemme vaikuttamaan. Nyt te opetatte minulle nöyryyttä nöyryyttämällä, ettekä itse häpeä ollenkaan sitä, kuinka te käytätte hyväksi meidän yhteistä hyvinvointivaltiota. Tämän takia te olette nyt järsineet ison kuilun rikkaiden ja köyhien välille. Eikä sitä kuilua saada vuorattua umpeen, jos te ette siihen myös osallistu. Toivon, että pystyisitte nyt oppimaan ja hyväksymään sen, että vain yhdessä pystymme vaikuttamaan ja luomaan parempaa hyvinvointiyhteiskuntaa. Joten pyydän, että ajattelisitte edes hetken näitä sanoja ja yrittäisitte ymmärtää meitä, koska meilläkin on unelma. Kiitos. Ollaanko me pahoja? Eikö ollakin? Mm-hmm.
Maija! Hei! Mitä? Eikös me jo selvitetty tämä? Ei todellakaan. Luuletko sä, että me ei tiedetä tätä? Luuletko sä, että me ollaan tyhmiä? Totta kai me tiedetään, että teillä on unelmia. Sen takia me tehdään tätä. Koska me voidaan. Niin. Tätä kutsutaan tehokkaaksi katumiseksi. Me teemme tämän yhteisen hyvän vuoksi. Perse takaisin penkille! Ah!